Mä oon ollut tää päivä ja... Joo, tälleen. Tässä mietin nytten tällaista asiaa, että tässä olisi tuo keinu, mikä se niin omalla nimessä pesä ukot olisi, niin tekisi, että kumman ottaisi, perhekoti vai koti. Että tälleen. Että tälleen polleen. Se olisi maalittaa tosissaan ja uusi viikko starttaa ja tälleen. Tuulinen keli on ulkona ja tälleen. Mutta palaa tähän videoiden jälkeen, moikka!